Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran Mario Maker, Super Mario Maker, sori, mä menisin unohtaa tuon Super tosta edestä, joten mennään suoraan, mennään Cars Worldiin, koska mä haluan niinku päästä taas pelaamaan ihan vaan randomisti, ja sit mä ajattelin mä seuraavan jakson, tai sitä seuraavan jakson, hei mä saanko sen notification, katsotaan se! Jee, 11 piivistä pelas mun eka kurssi, jonka mä tosissaan katoin, että... Tai jonka mä tein, koska siinä jokaisessa tulee se pakolta se. Sori, mä unohdin muuten mun valo. No niin, nyt te näette mut vähän paremmin. Sori. Eli mä tein yhden kurssi, joka piti kaikki tehdä. Niin sitten mun tyypit on pelannut sitä näköjään, niin se ilmoitti mulle. Niin mä haluan nyt vaan pelata tosissaan näitä niinku randomista näitä pelejä, niinku nytten taas kerran näitä kenttiä. Mutta sitten taas mä ajattelin, että mä voisin ehkä seuraavalla tai sitä seuraavassa jaksossa tehdä niin kuin pelata teidän niin kuin katsojien kenttiä, koska se olisi musta tosi kivaa. Tai sitten myös, että mä teen itse oman kentän yhden videon, mutta mä en ole vielä oikein päättänyt missä vaiheessa mä teen sen, mutta mä teen sen jossain vaiheessa kuitenkin. Joten mennään vaikka suoraan tähän Ersiplaniin. Tää näyttää hyvältä. Jack on tehnyt sen. Cool. Mennään suoraan play. Koska se oli featuret, joten se on pakko olla jollain, että se on edes hyvä. Okei, okay, let's go. Mä oon vieläkin tosi innostunut. Tää on rullaava kenttä. Okei. Mä en edes tajunnut, mä sain tön. Mä oon liian hyvä itselleni. Hei! Sä karkaa! Sieni! Sä et saa karata mun luota. Paljon kolikoita! Niin mä oon vieläkin ihan super tohkeissa niitä, että... Kun ne eka video, mitkä mä tein... Mä tottakai mä nauhoitin ne täysin putkeen, että... Mä tottakai piti nauhoittaa ne putkeen siinä vaiheessa, koska niinku peli tuli sinä päivänä. Ja mä olin sillä, mun on pakko saada nauhoittaa. Niin sitten mä nautin ne kaksi putkeen ja nyt siitä ajasta, milloin mä silloin kun peli julkaistiin sinä päivänä, niin mä en oo pelannut tätä, että mulla on ollut niin paljon kiireitä kaiken mun koulun takia ja sitten mun niin kun, tämänkin takia, että mä aloitan sut mukaan, mä heitän sut tonne vaan! Räjähdyssien! Mä olin liian innoissani kattomassa tätä yhtä räjähdyssä, mä menetin mun ainoa sienen! Ei se pois! Meni! Popom! Popom! Mä tykkä susta. Okei, tää on riski. Tässäkin pommi! Pommit vei minun elämän. Yllättäen. Se on ihan oikeesti, se voisi ihan niinku olla real life! Koska sitä tapahtuu valitettavasti. Se on tosi harmi, että ihmiset kuolee pommeihin. Ja leveät se, että ihmiset keksin tuon pommi. Se on jotenkin äkellyttävä. Ja pelottava samalla. Mut niin mulla on ollut kiireitä niinku kaikkien niinku muitten nauhoituksia näitten kautta. Niin sen takia mä en oikein pystynyt pelaamaan tätä sen julkaisun jälkeen. Mä oon ne tiettyjä pari kenttää aina kokeillut pelata ja mä yritin sitä 100 Mario Challengea pelata expertille. Ja se oli yhtä vaikeeta kakkaa kuin pystyy olemaan kakka. Eli vaikea kakka. Kaikki tietää mikä vaikea kakka on. Ei! Mitä? Saakeli Fritjof Seittele tuota Frenchia mä en tykkää ollenkaan. Vitte, tää on nihkeä kyllä kohta nää pommien kanssa. Onneksi saa mut ton yhden pommin tonne hemmettiin. Onneksi sä putot sinne. Saa mut sieltä pommi, mä ennen sua tänne. Tapaan sut. Mä otan Leafiii! Yes! Mä luulin, että mä menetin ton Leafiin just tuossa samalla, kun mä otin sen. Mutta en, hei! Niin se on taas niinku juttu sitten, että mä oon tosi innoissani päässä taas nauhoittaa tästä videota, että mä oon aivan superinnoissani. By the way! Ihan vaan niinku nytten, kun mä tän nyt oon pelannut. Tän kentän. Tosi hyvin tehty kenttä! Ei millään tasolla, että ois trollikenttä tai mitään muuta niinku... Muutenkaan tosi niinkun ei oo vaikeella, ei oo tahallaan vaikee. Koska mua ärsyttää tässä suurimmaksi piirtein se, että ihmiset heti kun ne saa tän pelin, he haluu tehdä semmosia trollitasoja. Et ne haluu tehdä semmosia trollivit ja niinku kenttä, että tää on niin vaikee, että vaikee voi olla. Se on muusta vähän harmi, koska mä haluaisin just semmosia niinku kenttiä, jotka on niinku hyvällä tasolla niinku level designin kanssa. Mutta myös haastavia, mutta ei niinkuin vaikeita, koska se on minusta vähän typerää. Mutta koetaan katsoa, mitä täällä on featureita. Olisiko täällä jotain tuttua tubetta, jonka mä tietäisin? Todennäköisesti ei. Mutta joitakin saattaa joskus olla. Hei, miksi sä ladat nyt näin hitaasti nää? Come on! Sun pitää vähän ladata nopeammin peliin nää sun kuvat, koska mä oon vähän ärsyttää nyt. Andre, ei oo sama Andre, mitä mä viimeksi tai niinku Vegeta. Lol. Goku, okei. Okay. Täällä on paljon tämmösiä nimiä, mitä mä tiedän, mutta ne ei todellakaan ole niitä, mitä mä luulen. Okei, no, koitetaan, mennään Star Rankingiin, katsotaan mitä siellä on. Mä en tiedä mikä, mutta mun netillä on nyt joku ongelma, se jaksa näitä ollenkaan. Taas automaattisia Mario. Nää on kanssa tosi hyviä, mutta nää on
silleen kun näissä ei tarvi painaa mitään, niin yllättäen nää on aina ensimmäisenä näissä, että kun sun ei tarvi painaa mitään, niin no katsotaan tää, kun tää on niin siisti. Niin kun nää on tosi hienoja, tää on oikeesti omaa subgenreensä tämä Mario, niinku tämmöset automaattimariot. Tää on omaa subgenreensä nämä automaattiset Mariot, koska... Näitä on tehty jo paljon aikaisemmin kuin kukaan tietääkään, että jopa ennen niin kuin näitä suositumpia Mario-häkkejä, kuten esimerkiksi Kaisomariot ja nämä, niin ennen niitä oli ihan niin kuin kulttuuri Japanissa, jonka takia nämä tämmöiset kentät räjäät, ja sen takia japanilaiset tekee näitä tosi paljon, koska nämä on niin kuin siellä tosi iso juttu, ja mä toivon, että tää niin kuin tulee periaatteessa. Mä sain Yoshin! Miten se kulkee mun mukana? Ai se oli tossa mukana tossa, vaan tossa mun raidissa vähän niinku. Niin mä toivon, että tää tulee nyt enemmänkin tänne, just niinku Mario Makerin kautta tulee enemmän tänne länteen tää kulttuuri, tää automaattisesti. Nää on minusta tosi siistejä kahtoja ite, mutta nää ei oo oikein tälle Let's Play kannattaa, koska on siinä, koska mä voin katsoa tän meneveen. Mä vaan silleen, no mun gamepadi tossa vieressä, en mä tarvi sitä pelata. Siinä on 3 Bowseria yhtä aikaa. Mutta kuten näette, näissä on niin paljon tämmöstä, Yoshikin pelästy! Ei oo Yoshi! Niin, näissä tulee just se, että näissä niinku... Niissä häviää se, niinku se Let's Playaamisen idea, mutta olihan toi hauska kahto, eikä ollutkin. Teistä varmaan puolet kai kuunnellut, mitä mä puhuin, vaan mä menin jotain henkeäkin tossa samalla. Niitä ei varmaan puolet kai kuunnellut, mitä mä sanoin, vaan katsoitte, mitä tuossa tapahtui, enkä syytä teitä ollenkaan. Joten koitetaan nyt pelata jotain Zelda Song, go presentit. Zelda Song, really? On mun pakko tää kokeilla, tää on Zelda pitkä lau. Ette voi syyttää mua, mä tykkään näistä, mutta niinku... Okei, tän ja... Sehän oli outo hetki mun elämästä. Mutta toi niinku toimi niin hyvin tossa ideana. Ulkona tapahtui jotain niinku sitä äänivit, ja mä mietin, että mitä, että kuuluuko se mun kämpässä tai jotain. Mutta ei se oo ulkona, joku leikkaa sakli nurmeja tähän aikaan syksystä. Hyvät sulle. Okei. Nää on taas kaikki näköjään näitä Don't Press Anything. Don't Touch the Shrooms. Big Boo's Hound N64. Andrei, tää Andrei GX on Andrei tuosta Game Explain -kanavasta YouTubessa. Seuraa niitä, koska he tekee tosi hyviä analyysivideoita ja semmosia. Ja he juttelevat yleensä vaan niinku Nintendo-peleistä, joka on tosi kiva. Niinku näette, Game Explain! Kaikki on silleen, oh my god! It's a boo! Hei, se boo liikkuu vähän niinku yksinä. Wihi! Okei. Okay. En mä muista N64:sta mikä tää Mario niinku kenttä on. Mennään ovessa, katsotaan, koetetaan päästä eteenpäin. Hei, tää on 16! It's bullshit! Mitä tuolta alhaalta tulee, jos mä ootan tarpeeksi pitkään? Mä en eikö saa ottaa, mä olin ADHD sellaseen. Okei, okay, let's go. Okei. Okei, okay, mennään ove. Mä toivon, että ei oo niinku, mä veikkaisin, että tää ei niinku oo nyt sillä tavalla niinku... Wow, mun moi jumpi! Mitä sulle kuuluu? Mitä sulle kuuluu? Älä hökkää! Hökkää, hyvä. Okei, okay. Tää ei ollu hyvä huone. Niin, tää niinkun... Tosi paljon on niinkun... Mä unoin, mitä mä puhun, koska mä olin vaan silleen, what the fuck? What the... wait, what? Oh, pitääks mun tästä laskeutua? Wow! Anteeks? Hei, sehän se mun ruumi! Tää vie sinne ylös, sit mä menen takaisin. Mä rikon ne blokit sieltä ylhäältä. Ja sit mä pääsen eteenpäin. Hei! Mä olin aikaisemmin sanonut. Mä oottasin, että tää just ei oo semmonen niinku kenttä, joka on silleen tosi vaikea tajuta. Koska semmoista ei oo ollenkaan kivoja. Koska siinä vaiheessa ne nyt on vaan semmosia, että sä vaan niinku oot ilkeä vaan ilkeven takia. Mä en usko sua.
Moi puu! Teillä on vähän liikaa tässä mun... Mua vähän... Ja mä toivoisin, että mä en tiedä onko asetuksia jotain. Mut pystykö noita notificationeja niinku poistamaan? Koska noi on tosi kiva, että noita voi laittaa, mutta välillä niitä on kyllä aina niinku välillä ihan liikaa. Jotkut tietyt... Okei. Niin jotkut noista niinku on tosi nihkeitä siinä mielessä, että... I gotcha. Miten mun pitää juosta? Miten mun pitää tehdä? Okei, alas! Mä luotan tohon. Miten mun pitää mennä tänne? Siitä nyt! Yes! Mä tiesin mitä mä tein paitsi et ihan heti. Tää oli vähän niinku huhu. Tosi ovelasti tehty, että sun pitää hakea toi. Boot! No! Te puhutte tuu tänne. Tää on vähän liian kuumottava. Ei! Se oli niin lähellä! Mä ois pitänyt hypätä, mutta kun ei, mä oon idiootti! Ei vittu, mut tääkin niinku kenttänä on tosi hyvin tehty. Tää ei oo vaikeilla tavalla, vaan tää on sillä tavalla fiksusti tehty. Mä arvostan kaikkia näitä Super Mario Makerin kenttiä, jotka on niinku tehty silleen hyvin, jotka on tehty silleen, että niissä on ollut oikeesti joku ajatus, niissä on ollut joku idea level designin kautta, koska level design on tosi hankalaa yleensä, niinku myöskin platformereissa. Että kaikki ei yleensä tajua sitä, että, mutta se niinku on, se on totta, että niinku tietyissä niinku peleissä, niinku esimerkiksi jos Mario-pelitkin, miksi ne on niin onnistuneita ja nousi niinku kaikkien suosioon, on sen takia, että niinku Marion kentät on niin hyvin tehty. Ne on niin hyvin suunniteltu, niissä on aina joku tietty teema, niissä on aina joku tietty juttu, mitä ne ajaa takaa. Tai sitten niinku ne on vaan oikeasti hyvin luotuja kenttiä, että tulee semmoinen aha-elämyksiä tai jotain muuta semmoista. Se on nimittäin just semmoinen, että mitä niinku, mitä pitäis ajaakin, että... Mä en edes tajunnut, mä pystyn tuolta tekemään. Call me! School bees! Push! Okei. Sitten haetaan täältä se tähti. Ja meidän pitää juosta heti. Mä otan vielä yhden ja sitten lähden. Come on. What? Se ei tullu! Se töyvä! Tää parana! Okei, nyt. Yes, nyt lähti! Nyt on täydellinen runi! Kattokaa mun jälkeen! Mä heti feilasin! Mä en ihan väärään paikkaan! Ei, mä en kerke! Mä kerkesin! Cool! Okei. Nyt me päästään takaisin yhteen kohtaan. Mä yritän olla hävittämättä mun sieltä. Eli ekana te saatte tulla sinne. Ei. Fuck. Mut nyt mulla on helpompi vaan saa tää. What? Wait, what? What? Oh, vähän siistiä! Ai, miten kuulit. Okei. Mua pelottaa. Okei. Yes! Woohoo! Se on tehty puu! Se on niinku puu tehty noista jutuista. ihana ovella, upea kenttä. Huhu, kyllä toi tähän arvonen. Mä syliin niinku täysin mun gamepadin, oli ihan täynnä sylke. Jos se on niin siisti kenttä, toi oli niin ovelasti tehty. Ja senkin takia esimerkiksi se pätee myös niin kuin muihinkin niin kuin 2D-platformereihin, niin niin kuin se... Totakas on Dogmove epäalua. Tainnut tehdä hirveelle. Mä haluan silti kalkkeella sitä. Niin... Mä haluaisin niin kuin se pätee muihinkin platformereihin se, että jos sun level design on pielessä, niin se on todellakin sitä, että... Niin kun se peli toimii paljon paremmin. Sen takia vanhemmat Sonic-pelit toimii niin paljon paremmin kuin esimerkiksi nyky-Sonic-pelit, koska nyky-Sonic-pelit oikeesti vaan niin kun ajaa takaa sitä nopeutta. Vaikka niin kun entiset Sonic-peleissä niissä oli myös sitä nopeutta, mutta niissä oli myös sitä niin kun hyvää level designia ja hyvää niin kun tasolumuokkausta. Tuo nyt on aika ilkeä! Ilkeä pikkuinen piranjaplantti, äläpäs lentele sieltä. Okei, uusi. Mä vähän pelottaa. Mä luen noita niin välillä noita juttuja, mua vähän pelottaa toi ajatus, että... Mitä kauheuksia täältä yhtäkkiä tulee? Että niinku jotain I was almost there tai jotain.
Ja musta on, minkä mä löysin yhden parannuksen, mikä tekis mieli niinku Nintendolla heittää, ois se, että... niinku, että antakee niinku ehtiä, vitsi kun mun kulkeet putoo koko ajan päästä, niin antakee ehtiä tekijän mukaan näitä kenttiä, koska se olisi tosi hyvä. Se, kyllä mä tiedän, että sä pystyt niinku followaamaan niinku näitä makereita, joista sä tykkäät. Niinku esimerkiksi mä seuraan sitä Andreita ja semmosia, että mä tiedän sitten milloin he luovat niinku uuden kentän ja he julkaisevat sen. Mutta sitten se tota, että mä haluaisin yrittää, koska mä tiedän esimerkiksi, että Pro Jared on tehnyt kentän, tai kenttiä. Ja sitten esimerkiksi Gerard Completionist on tehnyt, Alex Fasiane on tehnyt kenttiä, niinku tämmösiä. Mä haluaisin niinku saada etittyä heijät niinku täältä erikseen. Mä tiedän, mä pystyn esimerkiksi Miiversissä ehtimään, mutta se ei tarkoita sitä, että jos ne on mun kavereissa, niin ne kentät näkyy. Tai en ainakaan mä tiedä, että sillä tavalla onko se tehty, mutta... Oh, hui, sakri! Toi mennessä on lähellä tää tulipallo. Mä clearsin sen niinku boss. Boss, jee! Yeah. Ja bye bye bye. Ai ai, tää peli on niin ihana. Mä tuun varmaan oikeesti niinku pelaamaan tätä niinku loppuelämä, niin se on niinku varmaan ihan totta. Kaikki niinku, silloin kun minäkin jo 80, mä oon silleen, muistatteko kun se Mario Maker tuli? Ei vittu, se oli siisti. Mario Maker on vieläkin se mun juttu. Te pelaatte jotain Xbox 5200 ja Pleikkari 10. Minä pelaan vieläkin Wii U, joka oli vanha silloin minun aikaan. Se oli uusi minun aikaan, nykyään se on vanha. Taita muuta vastaamaan. Okei, okay. Älä osu noihin, eli iso Bowser on vastassa. Mä tiedän missä. Au! Au! Tosi coolia, että sä pystyt menemään tolle yläkauttakin. Ja nähtävästi siinä oli myös reitti alakautta, että sä pystyt silläkin tavalla. Tääkin, niinku level designin kautta on just hyvää. Mä ootan enemmän tämmösiä kenttiä. Nää on hauska pelata, mutta nää on myös haastavia omalla tasolla. Tosi kiva. Tää tähti! Woodplay, 5-5, Woodplay again. Toi on niin totta, mä pelasin aina uudestaan. Tää on niinku, huhu. Ja mä pystyn nyt esimerkiksi followaamaan tätä sen drillien ja mitenkä mä se teen. Tolla tavalla. Follow, tosta noin. Eli sitten heti kun mä löydän sen, niin mä pystyn klikkaamaan, niinku näpäyttämään sormella tähän gamepadille ja ehtimään sen tyypin ja sille olemaan. Hei tästä niinku, nyt mä saan sen. Okei, mikä se arvas? Ei vittu, näitä don't move! Mä haluun noita Super Meat Bros. Mä kokeilin tota itekseen. Mä en päässy puuta pidemmälle, enkä mä edes kokeile nytkään. Niinku näette, Andrea on ollut tosi suosittu, koska se tekee tosi hyviä niinku kenttiä. Te kokeillaan senkin kenttiä, koska nää on hyvin tehtyjä. Mä annan vaan sille Andrealle niinku sen jutun, että se on niinku hyvin tehtyjä. Mulla on niin paljon niinku semmos... Wow! Anneks mä en oo ääni, joka kuoli eka Bob-Bobi, joten mä päin itteni ihan tyytyväisenä. Niinku tästä niinku huomaatte, niinku miten ärsyttävänä on vähän niinku nää kaikki tämmöset. Niinku kaikki nämä niinku uissari. Niinku nuo jutut, nuo niinku kaikki nämä niinku viestit, nää häiritte tää pelaamista. Mua ainakin ärsyttää itteni tosi paljon tämmönen. Kva, sä me pois! Mä haluan tän jutun tänne. Okei. Okay. Joten katta, toipuma tuli ihan tyhjästä. Ja kivaa! Miks mä menin alas, mä tapoin itteni? Toi oli täysin mun moka. Mä oon vaan idiotti. Okei. Op. Tapasu. Mennään tänne, otan tän. Yes! Sit menti. Pop! Perhana, mä tuohon osuin. Come on! Toi oli aika... Choppi! Sinä senkin! Miksi sinä petät minut aina? Ja mä en oo muuten vieläkään unlockannuu näitä! Okei. Näitä kaikkia... esimerkiksi näitä kaikkia juttuja. Et mä en oo esimerkiksi unlockannu ollenkaan Super Mario Worldia. Niinku kaikkia näitä tuuleja en oo tosissaan niinku unlockannu. Koska mä en oo tarpeeksi pelaan tätä, joka on tosi harmi. Chopo! Ota siitä! Rili! Ja nyt mentiin! Ja meidän pitää olla nopeita. Nopeita kuin kivi. Tänättäkö kauhelle? Minun pitäis mennä. Poing! Ei vitsi, siitä ei pääsikään läpi. Okei, uusi yritys. Sopparia! Nice. Mä en tiedä, mitä mun nenää vitsi vuotaa. Mä olin katsomassa mun tyttöystävä tätä tanssimista.
hänen kotikunnallaan ja hän oli siis osallisena ja hän tanssi siinä kanssa, niin se oli tosi niin kuin, se oli tosi nätti, kun se oli semmoinen Sibelius niin kuin tanssisysteemi, niin siinä aina kaikkia Sibelius niin kuin noita biisejä soitettiin, se oli oikein super siistiä. Ja se tanssi oli tosi hyvin koreografioitu, tykkäsin tosi paljon. Niin, wait what? What? Anteeks! Miten mä pääsin tuon kentän läpi, että mä en pääs tuolle veljemään? Eikä mä huua tarpeeksi, että peli on sille reilä. Se ei auttanut mua, vaikka mä puhun sijansaksaa ja... sori, tää oli varmasti kauhean kuulosta teille. Okei, Maria, sä teit tossa tommosen hieno parkour-liikkeen, kun sä hyppäsit tohon vainiin, mutta ei ehkä tarvis. Ei tarvi, kiitos. Okei, jumpi, hyppää tohon, otan tohon, nice. Niin mä loikkaan, juoksen, hyppään, loikin, juoksen. Se mitä ihmettä tässä oikeesti pitäis tehdä? Mä en tajua. I don't get it. Mä vähän epäilen, mikä tässä on se syvin idea. Okei. Okay. Koska tänne jos mä menen, mä en saa mitään muuta aikaiseksi kuin että mä kuolen, koska mä hyppään tonne tyhjään. Okei, okay. Oh! Mitä sä olit sylkemässä? Sit... Wooo! Se on iso pommi. Oh, sun pitää mennä sinne. Haha! Ota siitä huumoria. Okei? Okay. Mitä sitten? Joka se unlockkaa tuossa kenttä? Tai niinku se loppu? What the fuck? Ei? Mikä ihme järki tässä on? Tässä on pakko olla joku salajuoni. Tää on ilmiselvästi Neuvostoliiton salajuoni. I don't get it! Mä voitin sun pomon! Tai bossa! Okei, you know what? Mä en saanut kentän läpi! Mä tapoin kaikki, mä menin loppuun, mut mä en saanut... Okei, fuck you! Katsokai. Fuck you! Sakei Andre, mä sanoin, että sä oot hyvä tekemään kenttiä. Ja toi oli kanssa, tosi hyvin tehty kenttä. Ei tollasia. No. Okei, mä en edes tajunnut, että mä rupesin vaan selaamaan näitä juttuja, ja mä en edes tajunnut, miten paljon mulla aikaa on mennyt tässä pelaamisessa, joten tää jakso oli tässä! Cool! Mä ajattelin, mä varmaan tein vielä se yhden jakson semmosin, että mä niinku pelaan random-kenttiä täältä ihan randomisti, ja sitten niiden jälkeen tein sen fanien kenttien pelaamisen, ja sitten sen ehkä, että mä tein oman kentän, mutta anyway, mä en tiedä oikein, miten mä teen tälle sarjalle, mutta tää tulee olemaan suhteellisen viikoittainen, jossa mulla ei jotain maailmanmullistavaa tapahdu, mutta todennäköisesti ei, joten mä pääsen tää niin kun, tätä tulee, niille, jotka haluaa, niin tätä tulee, joten kiitoksia taas, kun olette mukana, ja toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsitte, päädys tykkänä pitää tuota alapuolelta, arvostaisi sitä todella sen teette, musiikkaa pitää kaverit tuottaa skelleva, musiikkaa pitää oikein kaunen, ja nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi!